Kato, sehän on Peräjärven paskakuski, et tulee taas ton vittu paskansa kanssa tänne vittu riehumaan. Mene nyt vittu oikeesti sieltä. Joo, ajattelin kuvaa nyt tämmösen NS My Day-videon. Tämmönen amiksen elämää. Kello on nyt noin 6:40. Pitäis mennä kouluun. Sen jälkeen pitäis keksiä jotain tekemistä. Ja nyt on Jesse tuolla pihalla. Klek. Oota Jesse. Saatana kun säikähdit. Vittu. Täällä on meidän Pemari-kuski. Hymyile vaan. Löytyy meiltä kuule XC70. Itse omistaja voi tulla vähän kertomaan lisää tosta. D5 nelikko. Kuttaa Winstonilla ehti vastapommi. Perinteinen paskasämpylä. On kyllä. Ei, mutta tää on kumminkin söpö paskasämpylä. Joo. Ai. Tällä vedetään sitten pois ojista. Tää löytyy tämmönen Kolina 9. Suora kutonen vapari. Täältä löytyy meidän komea kuskikin. Vähän ääninäytettä. Vitu Karjalan. Mitä sulla on siellä? Aamupala. Häitäkö mulle ihan radiaran piraka? Kyllä, mä semmosen voi. Yeah! Kiitos. Mä en tarvii aamupalaa. Munavoita en tarvii jo, niin en tarvii sun munavoita. Aijaa. Tää maistuu aika pahalta, kun mä käsin just hampaat. Radiaran piirakka. Oo, täällä vähän jo. Kolina 9. Ja Volvo. Tää on vähän jäässä tää auto. Naam. Onko nastoja jäljellä? No ei kyllä perkele. Mulla on, kun on melkein uudet hakkapelit. No on siellä nastoja, Ja pintaakin on vielä jäljellä jonkun verran. No joo vittu. On vittu 70 roppasot. On vittu, on kumia. On, mutta eikös maastoautossa kuulu ollakin? Niin, no tää todiste teille, että tää on kyllä maastoauto. Mitä vittua? Ja automaatioinsinööri saat. Piti sinä oot auton asentaja. Vaikkei ihan nyt se... Soiko tää nyt? Ei soi. Tämmönen pieni källi Jonille, että otas tuo pamppu käteen. Tätsä, veli banaani, tää auto on kohta mun ja tää on kohta sun persseessä. Hei, korville tälle. Hei. Oi satana, mene vittu sillä! Mä joka päivä töitä teen, joka ainoa aamu 7 meen. Sen kaiken teemä siksi vaan vittu, koska kulta sä jaksa olla mun oma vaan. Ottele tässä. Topmanin aukeamista. Mitä sä tulit hakemaan tänne? Käytännöstä. Mikä auto sulla? BMW. Vittu päivät, niinku Jesse sanoi. Jesse! Ostapa tosta tiskiharjoja. Vittu 3 se. Mitä vittu? Vittu nää on ihan vittu. Main Kampf! Kengät! Jumalauta. Joku homoseksuaali. Sä myy ihan hirveen näköinen auto. Ihan hirveetä paskaa. Tänne kyytiin tuli tämmönen joku köyhä mies jostain. Martti, oliks tää? Tosta oikealle. Olitko tukkaamassa nää tänään? No siis nyt kun tänne työmaalle tuli ja alkoi vähän kattelee näitä hommia tässä, niin
Jesse voi kertoa millä fiiliksellä ollaan täällä. Kotiin nukkumaan. Sieltä se valvo kuski tulla! Kuten me tästä näemme, niin nuo ruottalaisten tykkäjät on vähän... Tota mä tarkoitin. Ai. Pitä paneelia Xen katolle. Ei tää riitä mihinkään. Ei vittu riitäkään. Pitäis olla vielä leveämpi. Niin pitäis. No, mitäs? Nää on näitä joka jonnen mopossa olleita. Kyllä. Alright. Ai vittu, kato just TikTokia ja näyttäis, että huomenna alkaa lumimyräkkää! Fuck yeah! Siis ajattelee, että talvi yllättää auton. Fuck that shit! Me yllätetään talvi vittu! Tiluliluli! Mä kohta kotiin. Mä nukun vittu päikkärit särkeili vittusti päähän. Mä haluun nukkumaan. Mä haluun syödä vittu. Jätkä rupee kohta murisee vittu. Vittu hajottaa niin saatanasti! Tässä kävin nyt silleen, että menin koulun jälkeen nukkumaan. Kello on nyt joku 8. Eli musta tuntuu, että tää video oli purkissa. Tykkää tästä tilaa kanava, jos haluat. Joo. Moro.